No niin, oikein hyvää sunnuntaipäivää kaikille ja Jumalan armoa ja rauhaa. Tuula tulee tänä päivänä saarnaa. Mä kysyin tuossa äsken, että kun ei me nyt kotona yleensä puhuta, että onko, mistä meinaa puhua. Mä kysyin, että onko sulla jouluinen teksti, niin se, että hänellä on tämänpäiväinen teksti. Sehän on hyvä. No niin, yhdytään tässä rukoukseen tässä alkuun. Noustaan ihan ylös ja rukoillaan. Herra, me kiitämme sinua ja ylistämme sinua tänä päivänä. Herra, kiitämme joulun ajasta, joka on lähestymässä, ja Herra, auta meitä oikein viettämään joulun aikaa ja valmistautumaan, muistamaan se kaikkein tärkein. Kiitos Herra joulusta, kiitos Herra tästä päivästä, jonka olet meille antanut, ja me saamme näin vapaasti kokoontua. Meitä ei kukaan estä kokoontumassa, saamme vapaasti ylistää sinun nimeäsi, julistaa sinun sanaasi. Kiitos, että olet täällä meidän kanssamme. Siunaa tämän päivähetken niin, että saamme täällä rakentua ja virkistyä, Herra, sinun sanasi äärellä. Siunaa ystävät, jotka ovat siellä Viipurissa. En tiedä, joko ovat kotimatkalla vai milloin tulevat sieltä illemmalla, Herra. Siunaa heitä tänä päivänä ja varjele heidän matkansa. Herra, näet, minkälainen huono keli on tänään, niin Herra, auta sinä kaikessa myöskin heitä siellä. Mutta kiitos, että olet täällä nyt meidän kanssamme. Aamen. Ei minunkaan tekstini ole nyt mitenkään niin jouluinen, mutta kun luin Jumalan sanaa kotona, niin tämän sanan äärelle siinä jäin ja pysähdyin, ja jotakin ajatuksia täältä Vanhan testamentin puolelta, toisesta kuningasten kirjasta, ei toisesta luvusta. Silloin kun Herra oli vievä Elian tuulispäässä taivaaseen, kulkivat Elia ja Elisa Gilgalista. Ja Elia sanoi Elisalle, jää tähän, sillä Herra on lähettänyt minut Beetteliin asti. Mutta Elisa vastasi, niin totta kuin Herra elää ja niin totta kuin sinun sielusi elää, minä en jätä sinua. Ja he menivät Beetteliin. Ja Beettelissä olevat profeetanoppilaat tulivat Elisan tykö ja sanoivat hänelle, tiedätkö, että Herra tänä päivänä ottaa sinun herrasi pois sinun pääsi ylitse? Hän vastasi, tiedän kyllä, olkaa vaiti. Ja Elia sanoi hänelle, Elisa, jää tähän, sillä Herra on lähettänyt minut Jerikoon. Mutta hän vastasi, niin totta kuin Herra elää ja niin totta kuin sinun sielusi elää, minä en jätä sinua. Ja he tulivat Jerikoon. Niin Jerikossa olevat profeetan oppilaat astuivat Elisan tykö ja sanoivat hänelle, tiedätkö, että Herra tänä päivänä ottaa herrasi pois sinun pääsi ylitse? Hän vastasi, tiedän kyllä, olkaa vaiti. Ja Elia sanoi hänelle, jää tähän, sillä Herra on lähettänyt minut Jordanille. Mutta hän vastasi, niin totta kuin Herra elää ja niin totta kuin sinun sielusi elää, minä en jätä sinua. Niin he kulkivat molemmat yhdessä. Mutta myös profeetan oppilaita lähti matkaan 50 miestä ja he asettuivat syrjään jonkun matkan päähän näiden kahden pysähtyessä Jordanille. Niin Elia otti vaippansa, kääri sen kokoon ja löi veteen ja vesi jakaantui kummallekin puolelle ja he kävivät molemmat virran yli kuivaa myöten. Ja kun he olivat tulleet yli, sanoi Elia Elisalle, pyydä minua tekemään hyväksesi jotakin ennen kuin minut otetaan pois sinun tyköäsi. Elisa sanoi, tulkoon minuun sinun hengestäsi kaksinkertainen osa. Hän vastasi, pyyntösi on vaikea täyttää, mutta jos näet, kuinka minut otetaan pois sinun tyköäsi, niin se täytetään, jollet niin se jää täyttämättä. Niin he kulkivat ja puhelivat, niin katso, äkkiä ilmestyivät tuliset vaunut ja tuliset hevoset, ja ne erottivat heidät toisistansa, ja Elia nousi tuulispäässä taivaaseen. Niin, tässä kerrotaan tämmöinen katkelma Vanhan testamentin puolelta Elian ja Elisan yhteisestä tapaamisesta ja matkasta muutamiin paikkoihin. Täällähän tästä käy ilmi, että Elialla oli profeettakoulu, tai oikeastaan niitä oli useammassakin paikassa, koska tässä puhutaan, oli Beettelissä ja sitten oli vielä Jerikossakin oli profeetan oppilaita, oli tällaisia kouluja. Ja myöhemmin sitten, kun luetaan Raamattua, niin kävi niin, että Elisan aikana Raamattukoulun tilatkin kävivät pieneksi ja siellä jouduttiin laajentamaan sitten. Ja kun niitä hirsiä sitten siellä katkottiin, niin siinähän kävi sellainen vahinko, että se kirves kirposi sinne Jordanin virtaan ja siinä sitten tarvittiin Jumalan ihmettä.
että se kirves sieltä sitten saatiin pois. Tämä oli Elian aikana, mutta todella Elian aikana, joka oli siis Elisan edeltäjä ja edelläkävijä, niin kuin tästä käy ilmi, jo oli nämä profeettakoulut. En tiedä, tarkkaan ei kerrota, mitä siellä opetettiin, mutta varmaan niitä kirjoituksia, jotka silloin jo olivat, joita oli olemassa, Mooseksen kirjat ja ehkä muuta, emme tiedä ihan tarkkaan, mutta varmaan näitä hengellisiä asioita ja varmaan semmoisia keskeisiä Jumalan palvelemiseen liittyviä asioita, rukousta ja Herran äänen kuulemista. Sehän on profeetalle mitä tärkeintä kuulla, oppia kuulemaan Herran ääntä. Ja kyllä me kaikki tarvitsemme sitä, että voisimme kuulla, kun Jumala puhuu. Me tarvitsemme sitä korvaa, jolla voidaan kuulla, mitä henki seurakunnille sanoo. Ja varmaan nämä profeetan oppilaat sitten toimivat siinä omissa tehtävissään sitten, eivät varmaankaan ainoastaan ennustaneet tulevia asioita, mutta opettivat Jumalan sanaa, opettivat Jumalan tuntemista ja opettivat, miten tulee elää, miten tulee vaeltaa. Ja he olivat itse saaneet profeetan koulussa oppia tuollaista Jumalan elämää. Elia ymmärsi ja tiesi, että hänen aikansa on päättymässä, ja sitten niin tästähän käy ilmi, hänet otettiin sitten tulisissa vaunuissa sinne taivaaseen, ja jo Mooses oli jo aikaisemmin myöskin erikoisella tavalla otettu taivaaseen. Ei kerrota hänen hautaamisestaan, ei ollut hautajaisia hänelle vietetty, vaan Jumala vei hänet erikoisella tavalla sitten täältä ajasta ikuisuuteen, mutta myöhemmin sitten Uuden testamentin puolella me kohtaamme siellä Mooseksen ja Elian sitten Jeesuksen kanssa ja muutaman opetuslapsen kanssa siellä kirkastusvuorella. Mutta erikoisella tavalla Jumala otti pois tämän Elian. Se aivan kuin enteilee myöskin sitä, että meidätkin kerran temmataan täältä. Kun Jeesus tulee, hän hakee omansa pois ja meidät temmataan tuuliin ja pilviin ja pääsemme Herran luokse. Mutta tässä oli kolme tällaista paikkaa, johon Elia halusi mennä vielä ainakin Beeteliin ja Jerikoon ja Jordanille. Ja näissä kahdessa paikassa mainitaan, että oli näitä olemassa näitä Beetelissä ja Jerikossa näitä profeetan oppilaita. Varmaan hän tiesi sen oman lähtönsä ja halusi hyvästellä jäähyväiset jättää näille oppilaille ja tavata vielä heitä ennen kuin hän on lähtevä tästä ajasta pois. Vaikka sitä ei suoraan sanota tässä, mutta ymmärrän ajatuksen kuitenkin näin. Ja Elisa, vaikka Elia ei häntä pyytänyt mukaan, suorastaan sanoi hän, että jää tähän, sillä Herra on lähettänyt Beeteliin, niin Elisa kuitenkin halusi lähteä ja tuolla tavalla suurella varmuudella ja vakuuttavasti tuo esille, että mihin sinä menet, niin sinne minäkin menet, että minä lähden sinne sinun kanssasi. Niin totta kuin Herra elää ja niin totta kuin sinun sielusi elää, minä en jätä sinua. Hän halusi vaeltaa Elian kanssa sen loppumatkan. Ja tällaista mieltä mekin tarvitsemme Jumalan lapsina, Jumalan seurakunnassa, että minä en jätä sinua. Ja me menemme yhdessä, tehdään tätä matkaa eteenpäin niin pitkälle kuin Herra meitä täällä pitää. Me haluamme tehdä yhdessä matkaa. Niin kuin meillä on sellainen ystävä, paljonkin ystäviä, mutta eräs iäkäs, yli 90-vuotias tuolla Vaasassa, ja monta kertaa hänen luonaan, kun kävimme, niin hän aina tapasi sanoa, että mennään yhdessä eteenpäin. Hän halusi rohkaista ja halusi kannustaa. Mennään yhdessä eteenpäin. Me tarvitsemme tällä matkalla toinen toistamme. Ja varmasti Elisalla oli suuri kunnioitus tätä Eliaa kohtaan. Hän näki varmaan suurena etuoikeutena ja kunniana tehdä Elian kanssa yhdessä, ottaa ne askeleet, joita Elia oli ottamassa. He menivät Beeteliin, ja varmasti siinä oli oma tarkoitus siellä Beetelissä, jonka aikaisempi nimi oli Luus. Mutta siellä Jaakob oli kohdannut Jumalan. Hänhän joutui lähtemään sieltä kodistansa Harraniin sinne Mesopotamiaan, sieltä Persepasta veljensä vihan takia. Oli sellainen pelko olemassa, että hänen veljensä
surmaa tämän Jaakobin, kun Jaakob oli petoksella hankkinut esikoisoikeuden ja siunauksen, ja veli alkoi vihata häntä, ja niin hän sieltä sitten vanhempien myötävaikutuksella lähtee aivan kuin veljensä pakoon pitkälle vuosia kestävälle pakomatkalle. Kun ajattelee Jaakobin elämää, kyllä se oli monella tavalla koetusten tietä, mitä hän kulki, ja kyllä se näin Jumalan lapsen tie monta kertaa täällä meidänkin aikanamme, se on myöskin koetusten tietä monta kertaa. Mutta siellä, kun hän oli lähtenyt sieltä, niin hän yöpyi siellä Luusin kaupungin lähellä jossakin taivas alla, kivipäänsä alla, ja yöpyy siellä, ja siellä hän näkee erikoisen unen. Tikapuut oli taivaasta laskettu siihen, ja Jumalan enkelit kulkivat niitä tikapuita ylös ja alas, ja siellä Herra puhuu hänelle henkilökohtaisesti Jaakobin tulevaisuudesta ja siitä, mitä Jumala oli varannut hänelle ja lupasi hänelle sen maan, ja siitä käy ilmi, että Jumala halusi pitää huolta hänestä, hänen elämästään, ja se oli, minä uskon, että se oli Jaakobin elämässä tärkeä hetki, kun hän kohtasi siellä Jumalan tällä tavalla. Se rohkaisi häntä eteenpäin vuosia ja vuosia. Hän tiesi, Jumala kohtasi minua silloin, ja Jumala puhui minulle siellä, ja niin se Beetel oli sellainen muistutus siitä, mitä siellä oli tapahtunut. Sinne myöhemmin sitten Raamattu kertoo, Jaakob sanoo perheväelleensä, kun Jumala käskee, että mennään Beetteliin myöhemmin vuosien perästä, että, ja siellä Herra käski hänen rakentaa alttarin Herralle. Ja niin hän teki. Se oli Jaakobille ollut Herran kohtaamisen ja alttarin rakentamisen paikka. Ja sinne nämä Elia ja Elisa tulivat, ja varmaan nämä Jaakobin kokemat asiat siellä, ne muistuivat mieleen siellä, kun he olivat siellä Beettelissä. Tämä on Jumalan kohtaamisen paikka. Ja täällä rakennettiin alttari. Ja saako meitäkin tämä Beettel myöskin muistuttaa siitä, että me menkäämme mekin aivan kuin sinne. Ja se muistuttaa meitä, että mekin rakentaisimme alttarin, eläisimme rukoillen. Ja siellä Jaakob kohtasi Herran, että mekin tarvitsemme sitä, että saamme kohdata Herraa uudestaan ja uudestaan. Ei vain, että joskus silloin kauan sitten, vaan tarvitaan sitä uutta kohtaamista Herran kanssa. Siellä nämä profeetan oppilaat sitten profetoivat Elisalle, että tiedätkö, että Herra tänä päivänä ottaa sinun herrasi pois sinun pääsi ylitse. Kyllä, Elisa oli tietoinen. Tiedän kyllä, olkaa vaiti. Siis ei tarvitse tästä asiasta minulle puhua. Minä kyllä tiedän, että näin tulee tapahtumaan. Jumala oli puhunut myöskin heille, profeetan oppilaille ja Elisalle. Ja on hyvä, jos Jumala saa meille. Joskus hän voi puhua sellaisia asioita ennakkoon. Joskus antaa vain niin kuin aavistuksen jostakin asioista. Ja hän puhuu sen, mikä on tarpeellista meille ennakkoon. Tuli mieleeni tuolta Vetelistä ihan nyt vaan tässä eräs nainen sairasteli. Ja en mä tiedä, oliko siinä ei tietoa, että se on kovin vakavaakaan se tauti, mutta hänen piti lähteä tarkempiin tutkimuksiin. Ja hän siellä sitten kotona teki sellaiset siivoustyöt, kaikki komerot ja kaapit laittoi hyvään järjestykseen. Ja hän lähtiessään sinne sanoi, että minusta tuntuu, että minä en enää palaa tältä reissulta. Eikä hän ollut niin vakavasti sairas, mutta niin kävi. Hän ei palannut enää sieltä kotiin siltä sairaalatutkimusmatkalta. Näin Jumala voi joskus antaa niin kuin sellaisia aavistuksia meille etukäteen ja haluaa, että me valmistumme ja valmistaudumme siihen, mitä tulossa on. Nämä profeetan oppilaat profetoivat Elisalle, mutta Elisa sen tiesi kyllä jo sitten muutenkin, että Elia otetaan pois. Menivät sitten Jerikoon, ja sielläkin oli näitä profeetan oppilaita, ja Jerikohan oli kaupunkina sellainen, jonka valloitus silloin, kun luvattua maata otettiin haltuun, niin Jeriko oli sellainen iso haaste Joosualle ja Israelin kansalle, mutta me muistamme, miten erikoisella tavalla siellä sitten tuo Jerikon kaupunki valloitettiin. Siinä piti
7 kertaa 6 päivänä kiertää se kaupunki ja sitten viimeisenä päivänä sitten, siis kunakin päivänä yhden kerran viimeisenä päivänä, kun se oli 7 kertaa, niin se taisi mennä se tapahtumasarja. Ja sitten piti puhaltaa niihin torviin sitten ja niin kaupungin muurit romahtivat ja se oli semmoinen erikoinen ihme ja tuo kaupunki valloitettiin, vaikka sillä oli valtavat muurit. Ja niin kuin sanotaan Raamatussa, että Jeriko sulki porttinsa. Sinne ei päässyt sisään eikä sieltä päässyt ulos, mutta näin Jumala antoi neuvot, millä tavalla se kaupunki voitetaan ja valloitetaan. Ja se oli tärkeä etappi tuossa luvatun maan valtaamisessa. Elämässä mekin kohtaamme asioita, jotka ovat meille haasteita ja vaikeita, voitettavia, sellaisia aivan kuin muureja meidän elämässämme. Ja tämä, että profeetat menivät sinne Jerikoon, niin tuovat meillekin mieleen, mitä Jerikossa tapahtui ja mitä myöskin me itse voimme kohdata. Voimme kohdata sellaisia muureja, joita me emme omin voimin voi murtaa, mutta me tiedämme, Herra on voimallinen. Hänen avullaan voidaan kaupungin muurit murtaa ja saada voittoja, joita ei ilman häntä saada. Ja sitten he menivät Jordanille. Siellä ei mainita olleen profeetan oppilaita, mutta näitä, joita oli Jerikossa ja Betelissä, niin heitä lähti sitten sinne mukaan. Ja tämäkin siellä Jordanin virralla varmasti muistutti myöskin profeettaa ja Elisaa siitä, mitä siellä oli joskus tapahtunut, kun Jumala oli vienyt oman kansansa tuon Jordan virran poikki. Silloin, kun luvattua maata otettiin haltuun, siellä papit ja liiton arkki kävivät edellä ja menivät sinne Jordanin virtaan. Ja vain lyhyesti kerron, niin se virran vesi pysähtyi ihan niin kuin seinäksi ja kansa saattoi kävellä kuivaa myöten siitä Jordanin yli. Ja varmasti nämä tapahtumat tulivat mieleen siellä, kun Elia ja Elisa ja nämä profeetan oppilaat olivat. Ja se myöskin johdattaa meidänkin mieleemme tällaiset tapahtumat, mitä oli joskus luvatun maan valtaamisessa Herran kansa kokenut. Jumala teki valtavan ihmeen siellä. Jordanhan on tietysti, on se kuolemankin vertauskuva. Ja me käymme myöskin kerran ihan konkreettisen kuoleman kohtaamme ja käymme sen yli. Mutta Herran avulla se on mahdollista. Ja hän meitä auttaa loppuun asti. Mutta se oli myös suuri haaste silloin ja Herra antoi avun ja voiton siinä ja pääsivät luvattuun maahan. Ja se puhuu meille myöskin siitä, miten Herra, joka on meidät kerran pelastanut ja lähtenyt meitäkin viemään luvattuun maahan, hän vie perille asti. Hän vie alkamansa hyvän työn voittoisaan päätökseen, niin kuin Paavali Filippiläiskirjeessä kirjoittaa, että hän varmasti luottaa siihen, että Herra, joka on alkanut teissä hyvän työn, on sen täyttävä. Ja näin mekin saamme luottaa tänään, että Herra meissäkin alkamansa hyvän työn vie päätökseen asti. Jumalan rauhaa kaikille. Niin tosiaankin, mulla ei ole mulla ei ole joulupuhetta, kun mulla on tämän päivän puhe toivottavasti. Näitä ajatuksia on tässä ajatellut, kun tätä päivää tänne on valmistautunut ja Tapani pyysi. Psalmista 21. Musiikin johtajalle Daavidin psalmi. Herra, sinun voimastasi kuningas iloitsee. Kuinka suuresti hän riemuitseekaan valmistamastasi pelastuksesta. Tässä on yksi semmoinen kiitosaihe, joka joskus vanhoilla uskovaisilla voi tulla niin semmoiseksi, että me ei tulla edes ajatelleeksi sitä, että miten me saadaan olla kiitollisia Jumalalle pelastuksesta. Se on asia ja kiitosaihe, joka kaikkien vaikeuksienkin keskellä pitäisi meillä olla joka päivästä ja päällimmäistä.
Silloin kun Jumala oli päättänyt hävittää maailman ja hän käski Noan tehdä arkin perhekuntansa, Noan ja hänen perhekuntansa pelastumiseksi, niin sitten kun se arkki oli valmis ja Noa meni sinne arkkiin, niin vaikka toisaalta Noa sai iloita omasta ja perhekuntansa pelastumisesta, niin toisaalta hän suri varmasti, kun hän näki ja tiesi, kuinka paljon sinne ulkopuolelle jäi ihmisiä, jotka hukku. Ja jotka sitten sinä päivänä, kun Noa tuli arkista, niin joka puolella oli raatoja, kuolheita. Vaikka omasta pelastuksesta pystyikin iloita, niin sitten kuitenkin suretti se toisten osa. Ja samatikko Paavali täällä roomalaiskirjeessä 8. luvussa sanoo näin, että 9. luvussa sen ensimmäisissä jakkeissa. Minä sanon totuuden Kristuksessa, en valehtele. Sen todistaa minulle omaa tuntoni pyhässä hengessä, että minulla on suuri murhe ja jatkuva tuska sydämessäni. Minä soisin itse olevani kirottu pois Kristuksesta veljeni hyväksi, jotka ovat sukulaisiani lihan puolesta. Että vaikka Paavalikin omasta pelastumisestaan sai iloita, niin hänellä oli jatkuvana suurena murheena hänen sukulaiset, jotka eivät ollut uskossa. Ja tämmöistähän se on meilläkin. Ja näin sen pitäisi olla. Ja näin olokoon se meillä, että me ei vain ajatella, että onneksi mulle käy hyvin ja mulla on hyvin pulla tunnissa, mutta että meillä olisi huoli. Ja kannettaisi sitä Jumalalle, joka yksin kuitenkin kaikki voi muuttaa. Me ei murehtimalla voi kenenkään kohtaa muuttaa, mutta Jumalalle viemällä. Niin, sinun voimastasi kuningas iloitsee ja riemuitsee valmistamastasi pelastuksesta. Sitten jäi 3. Hänen sydämensä kaipauksen sinä täytit, etkä kieltänyt hänen huultensa toivet. Seela. Jumala tietä kuulee, ei vain huulten puhetta, mutta sydänten kaipauksen. Psalmissa 103 sanotaan, tuossa kiitos psalmissa, että käsketään kiittää Herraa, joka sinun halajamisesi tyydyttää hyvyydellään. Jumala ei vain kuule meidän sanoja, mutta hän näkee meidän sydämen kaipaukset, halajamiset. Hän nekin huomaa. Mä oon joskus ajatellut, kun sanot, että sinä tutkit minua ja tunnet minut, psalmissa 139. Että miten monta kertaa me joudutaan kokia täällä väärin ymmärrystä. Se tulee joskus ihan odottamattomiltakin tahoilta esille. Ja me kaikki joudutaan kohdata sitä. Omaisten taholta, läheisten ihmistenkin taholta. Mutta sinä tutkit ja tunnet, ja ymmärrät, etkä koskaan ymmärrä väärin. Jumalalle voi näin sanoa. Jumala ymmärtää jokaista aina oikein. Meillä on erilaiset osat ja siinäkin, että me voitaisiin kaiken keskellä kuitenkin säilyttäisimme oikea mielenlaatu, niin siinä meitä höylätään ja joskus oikein isollakin höylällä. Ja on pidettävä kuitenkin huolta siitä, että ei me saa tulla katkeraksi eikä kateelliseksi ketään kohtaan. Mutta Jumala ymmärtää. Jumala ymmärtää siinä, missä meitä koetellaan. Sinä tuot hänelle onnen ja siunauksen. Panet hänen päähänsä kultaisen kruunun, sanotaan 4. jakkeessa. Onni ja siunaus, nekin on Jumalan käsissä ja Jumalan lahjoja. Siunaus ja joskus kirous. Elämää hän sinulta pyysi. Sanotaan jakeessa 5. Sen sinä hänelle annoit, iän, pitkän iän, ainaisen iankaikkisen.
Mekin ollaan pyydetty Jumalalta elämää, ja hän on antanut sen meille. Näin iso lahja on vain pyhän pyynnön takana. Ryöväri sai sen ristillä viime hetkenä. Miten yksinkertaista. Tuolla vanhainkodeissa ja sairaalassa, kun on kuolevia ihmisiä, joilla on enää vähän aikaa, niin minä monta kertaa sanon, että on yksinkertaista tulla uskoon ja ottanut tämän ryövärinkin esimerkin. Hän vain muutama sana muutti hänen ikuisuuskohtalon. Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Et kun me evästetään ihmisiä, halutaan niitä opastaa uskon tielle, niin kuka tahansa meistä voi sanoa, että ei ole monimutkaista. Ei ole monimutkaista, vain muutaman sanan takana. Tästä pääsee kiitoksella. Ja panet hänen päähänsä kultaisen kruunun. Kruunupäät on semmoisia harvinaisia tyyppejä. Mutta Jumalakin voi oman seurakuntansa ja kansan keskellä koroittaa ja ikään kuin panna kruunun päähän. Armoittaa sen, joka ei mitään ole. Tehdä siitä vaikka mitä. Mä siunas tässä, kun se oli siinä avainmedian lehdessä varmaan, kun oli kuva Närhin Niilosta. Niilo oli Israelin matkalla. Mä en nyt jäisi lehti kotia, ettei voinut tarkistaa, että ketä siinä oli, mutta siinä oli varmaan Israelin kansa noita huippumiehiä. Mä en tiedä, oliko siellä Netanjahut ja ketä muita siellä oli istu, mutta huomasi, että Niilo istui siellä samassa joukossa. Ja tuli mieleen se päivä Ruotsissa, mä olin silloin lähetystyön nuorissa, se päivä, kun Niilo tuli uskoon. Ihan maailmasta, uskovaisen kodin poika. Ja ajattelin, että tuli mieleen siinä, kun mä katsoin sitä kuvaa, että Jumala jo silloin näki tämänkin hetken, kun Niilo siellä istui. Niin kuin sanotaan, että psalmissa, että panet hänet ruhtinasten rinnalle, sinun kansasi ruhtinasten rinnalle, että siellä Niilokin istui tavallaan niin kuin itsekin arvostusta saaneena toisten merkkihenkilöiden joukossa, nöyränä, mutta kuitenkin. Aina me ei tiedetä, kun joku pelastuu, että mikä tästä lapsesta tulee, että mitä Jumala kenestäkin haluaa tehdä. Hänellä on kuitenkin aina kaikkia varten hyvät suunnitelmat. Ja emme voida mitään muuta kuin sanoa, että kiitos Jumalalle. Jumala valitsee sen, joka ei mitään ole, tehdäksensä mitättömäksi sen, joka jotakin on, ettei mikään liha voisi kerskata Jumalan edessä. Suuri on hänen kunniansa, kun sinä pelastat hänet. Sitten sinä puet hänen ylleen loiston ja kirkkauden. Erikoinen vaatetus. Puku näkyy. Mekin, kun me ollaan tänne lähetty, niin ollaan pukeuduttu ja ajateltu, mitä me pannaan päälle, jos kenellä on valinnan varaa. Mutta kyllä sitä meillä kuitenkin jokaisella varmasti vähän on ja mietitään sitä, mitä pantas päälle. Vaikka se ei ole se keskeisin asia. Mutta puku näkyy. Myöskin se puku, millä Jumala haluaa kansansa vaatettaa, se näkyy. Ei tarvi esitellä, että katsokaa minkälainen vaatetus mulla on ja miten hienoja mukin menevä tyyppi ja loistava tyyppi, joistakin sanotaan joskus niin. Mutta se meidän ihmisten loiste ja se on sitten se meidän oma kehu ja oma yritys, se kalpenee sen rinnalla, mitä Jumala antaa. Silloin kun vanhassa testamentissa sanotaan 2. Mooses 28. Sinun on kutsuttava luoksesi israelilaisten joukosta veljesi Aaron ja hänen poikansa Nadab, Abihu, Eleasar ja Iitamar palvelemaan minua pappeina. Teetä pyhät vaatteet veljellesi Aaronille kunniaksi ja kaunistukseksi. Jumala haluaa vaatettaa omat pappinsa. Ketä ne on? Raimoko se vain on? Me ollaan pyhä papisto, omaisuuskansa. Ja Jumala on kutsunut meidät kaikki tähän pappispalvelukseen. Ja hänellä on varaa antaa jokaiselle
hienot vaatteet kunniaksi ja kaunistukseksi. Minä en nyt tarkoita jotain, mitä me ymmärretään sillä. Mutta se on eri, kun Jumala antaa ja Jumala armoittaa ja Jumala vaatettaa, kuin joku Resmännistä, HM:stä ja niin edespäin, Vilasta ja muualta. Meidän hommaamat vaatteet tai mitä netistä voi tilata kaukaakin. Merkkituotteita. Jumala haluaisi, että me tultaisiin, oltaisiin niin pienellä paikalla, että me voitaisiin sanoa Jumalalle, että Herra, minulla ei ole mitään. Anna sinä minulle. Ja Jumala sitten pukee jotkut ja monet äitit lapsensa vaatettaa. Niin, silloin kun Joosefin vankilavuoret oli päättynyt. Ja ennen hänen korottamista, muuten Joosef syyttömästi joutui sinne vankilaan ja hänet luettiin niin kuin Jeesuskin pahan tekijöiden joukkoon. Hän oli siellä. Semmoisenkin nöyryytyksen hän joutui kärsiä. Mutta tuli päivä sitten, niin kuin Raamattua lukien he tietää, kun Joosef haettiin sieltä vankilasta. Ja yhtäkkiä pienessä ajassa kaikki hänen elämänsä muuttui. Hänet haettiin sieltä selittämään Faaraon unta. Ja Joosef armotuksellansa selitti, hänen armolahjat toimi. Hän selitti tuon Faaraon unen. Se lusiminen päättyi siihen. Hänet tuottiin kiirusti vankikuopasta. Ja hänen muutti vaatteensa. Mutta ei, ja vietiin Faaraon eteen. Ja hän selitti Faaraon unen. Ja hänet korotettiin. Ja sitten sanottiin, että Faarao sanoi Joosefille, ensimmäinen Moskeksen kirja 41 ja siitä eteenpäin. Faarao sanoi Joosefille, minä asetan sinut hallitsemaan koko Egyptin maata. Sitten Faarao otti sormuksen kädestään, pani sen Joosefin sormeen, puetti hänen ylleen hienot pellava vaatteet ja ripusti kultaketjut hänen kaulaansa. Hänet puettiin hienoihin pellavavaatteisiin. Ei Joosefin tarvinnut itse hommata vaatteita. Hänet puettiin. Hän ei tarvinnut itse yrittää. Faarao puki hänet. Eikä meidänkään tarvi tässä meidän kutsumustehtävässä. Ei meidän tarvi itse yrittää. Jumala haluaa meidät pukia. Siihen tälhin, minä nyt käytän tuommoista vähän huonoa sanaa, mutta kuitenkin minä tarkoitan nyt armoitusta ja sitä tehtävääkin, minkä Jumala antaa. Riittääkö meille oma vaatetus vai halutaanko me, että Jumala vaatettaa meidät? Psalmissa 21. Ei. Kun mä luin tuon 7 jakkeen tästä psalmista. Ja kertaan vielä edellistä ja että suuri on hänen kunniansa, kun sinä pelastat hänet. Sinä puet hänen ylleen loiston ja kirkkauden. Sinä teet hänet siunaukseksi, ikuisiksi ajoiksi. Ilahdutat häntä riemulla kasvojesi edessä. Me tiedetään Herran omat, että meidän ei tarvi mennä iloa pitämään johonkin Jumalan seljäntaa, vaan
Herra ilahuttaa riemulla kasvojensa eesä. Ja sitten sanottiin tuo, sinä teet hänet siunaukseksi. Kun Abraham kutsuttiin lähtehän, Jumala kutsu ja sanoi Abrahamille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinua ja teen nimesi suureksi ja sinä tulet olemaan siunauksena. Abraham lähti niin kuin Herra oli hänelle puhunut. Raimo tuossa puhui tuosta alttarin tekemisistä, niin Abraham lähti sieltä ja rakensi alttareita. Hän koki, että hän sai olla siunaukseksi. Abraham tehtiin siunaukseksi. Ja meistäkin voi tulla. Mekin voihan olla. Ja Jumala haluaa, että mekin oltais, missä me oltais, siunaukseksi. Abraham lähti. Jumala käski hänet. Hän ei lähtenyt vaihtelua hakemaan jostain, niin kuin me joskus. Ja muistinpa, kun näitä mietin, niin oman nuoruuteni. Minä olin nuori silloin, jotain, olisiko 17, ja oli tullut semmoisia sydänsuruja täällä Suomessa, niin yksi poika jätti minut, johon olin oikein rakastunut, ja minä halusin mennä ja lähteä johonkin, vain minä sitten lähdin ihan päättömästi Ruotsiin. Mulla ei ollut työpaikkaa. Mulla ei ollut asuntoa. Yhden miehen kyytillä, joka sieltä vetelistä meni, ei se ollut todellakaan mikään minun seurustelukumppani, mutta kyytillä pääsin, niin minä menin. Ja mä en yhtään ajatellut, minkälainen tuska mun äitille siitä tuli. Mutta sitten jäljestäpäin olen ajatellut, kun äiti suri kauheasti. No mulle kävi sikäli hyvin, että jo horattauduin sitten semmoisten tuttujen porukkaan, tuttujen naisten siellä sitten, että sain työtä ja asuin siellä vähän aikaa. En kauan ollut, mutta kuitenkin ehkä se silloin auttoi siihen. Vaihtelua se ainakin oli, mutta se oli omapäinen ja itsekäs ja ihan järjetön ja tyhmä lähtö. Se oli semmoinen tuhlaaja tytön reissu. Mutta Abrahamin lähtö perustui siihen, että Jumala sanoi, että lähde. Hän ei lähtenyt sukulaisia pakkoon tai mistään muusta väärästä motiivista. Hän sai olla siunaukseksi. Mutta me tiedetään, että tämä tie, mille Abraham lähti, niin sillä oli hintansa. Tie makso. Jossain tuolla Euroopassa, minä tiedän, onko muuhallakin, on tiemaksuja. Täytyy maksaa, että voi kulkea tietä. Me miesti vähän niin kuin puhutaan semmoista hentomielistä evankeliumia. Kaikki on armosta ja siihenhän kaikki perustuu. Mutta kyllä meidän täytyy sekin sanoa, että myöskin meillä tiellä on aina hintansa. Paavalikin sanoi, että hänen tähtensä minä olen menettänyt kaikki ja pidän sen roskana, että voittaisin omakseni Kristukseen. Tie makso. Jeesus sanoi, että minä olen tie. Ja hänelle tämä makso koko henkensä. Ja Paavali sanoi, että hänen tähtensä minä olen menettänyt kaikki. Ja pidän sen roskana, että voittaisin omakseni Kristukseen. Meilläkin on erilaisia tiemaksuja. Muuten silloin, kun niin kuin puhuin tuosta, että Jumalasta siitä, että miten Herra ymmärtää sydämen kaipaukset ja huulten toiveet kuulee, niin
ajattelin, että miten Job niissä koettelemuksissa joutui kokemaan niin ystäviensä ymmärtämättömyyttä. Ja joutui olla niin yksin asioittensa kanssa. Mekin voihan joutua. Mutta Herra näkee. Hän tietää kaikki. Ja hänelle on kaikkien tehtävä tili kaikesta. Ja se vie monta kertaa sitten, kun ei saada sitä ymmärtämystä aina. Niin se vain vie meitä lähelle Herraa. Ja Jumala on siinäkin viisas, että hän sallii meille, antaa meille, niin kuin sanoo Raamattu, hädän leipää ja ahdistuksen vettä, jota janua ja nälkä ei kukaan pysty tyydyttämään muuta kuin Jumala. Jumala on valmistanut pelastuksen. Sen verran jouluevankeliumi, että joulu kertoo sen. Hän on ensin rakastanut meitä ja tämä perustuu, tämä pelastus, siihen, että Jumala rakasti ja rakasti ensin ja suunnitteli pelastuksen. Jumala haluaisi, että meidän elämä ei olisi itsekästä elämää, vaan että ne, jotka elää, eivät eläisi itselle, vaan hänelle, joka heidän puolestaan kuollut ja ylös noussut. Miten me voidaan olla siunaukseksi? Abrahamista sanotaan, että hän on uskon isä. Ja tottelemalla hänestä tuli se, mikä hänestä tuli. Ja hän sai olla siunaukseksi. Silloinkin, kun häneltä pyydettiin Iisakkia, Abraham totteli. Ja sen jälkeen vasta Jumala lupasi, että valtavat lupaukset antoi Abrahamille, että sinussa tulevat siunatuiksi kaikki kansat. Ja Abraham on meille esimerkki. Mulla tuli mieleen, että kun Jumala ihmiseen uudistaa, niin miten yhtäkkiä, kun se uusi elämä alkaa vaikuttaa ja tulee, niin kuin joskus sanotaan, sitä monesti puhutaan vähän negatiivisessa mielessä ja monesti se täällä meidän kesken onkin sitä, että tulee joku uusi rakkaus. Joillekin niitä on tullut vaikka kuinka monta ja aikansa kestää. Niin yksi Sirpa tuolla Vetelissä, joka tuli uskon joskus kauan sitten. Oli meidänkin lapsia hoitamassa täällä Suomen puolella, kun oltiin Venäjällä joskus tuolla töittensä puolesta, asusti tuolla lähellä rajaa. Ja silloin Roosa ja hän oli meillä sitten siellä auttamassa. Mutta sitten hänellä tuli vähän semmoisia, että etääntyi Herrasta ja meni naimisiin ja minun sukulaiseni kanssa, joka kuoli vuosi sitten noin. Mutta nytkö Sirpa jäi leskeksi, niin Jumala on ottanut Sirpaa ihan niin kuin uudestaan. Hän on uudistunut, on tullut uusi rakkaussuhde Sirpan ja Jeesuksen välillä. Ja hän on alkanut käymään rukousilloissa ja hän ei ole mikään semmoinen loistava tyyppi. Hän on hyvin semmoinen yksinkertainen, en mä tarkoita, se on viisas on, mutta semmoinen niin tavallinen. Ja ei tee itsestään mitään numeroa. Ja sitten yhdessä rukouskokouksessa Sirpa, kun siellä on vähän semmoista, että kanssa niitä tilaisuuksia, että on niin kuin täälläkin, että voihan jutella ja keskustella, niin hän rupesi sanoa, että hän on tutustunut nyt niin paljon, hänen ympärillä on niin paljon ulkopuolisia ihmisiä, että hän on miettinyt, että mikä olisi semmoinen, miten tavoittaisi niitä, että mikä olisi semmoinen, missä paikassa voisi pitää jonkun semmoinen, jotain järjestää sen takia, että saisi niitä tavoittaa.
Ja sanoi, että ei jätetä tätä nyt tähän, että kokoonnutaan oikein tuumahan. Se halusi, että yhdessä tutkitaan ja tuumata. Ei, että nyt minä sanon näin ja tehdään näin, mutta yhdessä ovat tutkijat. Ei minä ole siellä ollut, mutta Sirpa oli ja joitain muita. Ja ne päätti, että niille tuli semmoinen erikoinen idea, että ne meni kysymään paikallisesta ravintolasta, että jos voisi sinne järjestää joku tilaisuus. Ja niin järjestyi, ne ei tahtonut siitä mitään vuokraakaan, ne järjestyi pikkutarjoilun ja sitten siellä sen ravintolan puolesta, joka piti maksaa sitten. Mutta ne järjesti sen ja kuulkaa, kutsuvat ihmisiä ja sinne tuli kuulkaa niin paljon ihmisiä, että kerta kaikkiaan me saatiin vain ihmetellä, kun aina vain lappas porukkaa. Ja monet on jäljestäpäin sanoi, että kyllä oli hyvä ilta. Se ei tule välttämättä, että jos me mietitään jotain erikoista ja erilaista. Mutta jos Jumala vaikuttaa, niin se voi olla vaikka kuinka yksinkertaista. Ja se lähtökohta ei, että me keksitään. Kyllähän meistäkin on keksihän kaikkia. Mutta ne voi olla niin kuin kananlento, jos ei niin Jumala sitä ole vaikuttanut. Mutta silloin kun Jumala teettää jotain, niin se ei ole turhaa. Ja jotenkin meitä on tämä Sirpan elämä ja hänen esimerkkiä, tämä uusi rakkaus, niin on jotenkin ilahuttanut valtavasti. Ja Herra ei haluaisi meidänkään olevan toimettomia, ei kenenkään. Kuuliaisuutta Herra haluaa. Abraham tuli siunaukseksi. Sinustakin voi tulla. Ei tarvi olla mikään neropatti, ei erikoinen eikä erityislahjakas. Minun piti ottaa se ristinvoitto, kun tässä oli semmoinen artikkeli, että miksi niin kuin tämmöiset supermediasaarnaajat, niin miksi ne lankiaa. Niin siinä oli sitten semmoinen, te olette ehkä lukenut, sitä ei nyt mulla ostaa lehtiä, haluaisin, että voisin tarkemmasti, mutta tarkistakaa, ei se ollut tämä, mutta edellinen ristivoitto muistaakseni. Niin siinä oli väi, että mieluummin semmoinen tavallinen tyyppi, kuin sitten semmoinen, joka ottaa vastaan ihmisten ihailua ja sitten lässä. Mutta minä sitä tarkoitin, sitä ajatusta, että Jumala ei tarvi mitään erikoista. Hän tarvii vain meidät. Sinä olet oleva siunaukseksi, kun minä teen sinusta. Ei mitenkään muuten. Hän voi tehdä rikotusta ehjän. Materiaali ei ratkaise, vaan taitajan kädet. Hälle kelepaa huonokin värkki, jos niin sanotaan, ja aines. Hän ottaa niin kuin uusio käyttöön. Paavali vankilareissullansa voitti siellä Onessimuksen. Hänellä oli se nimi, että hän on hyödyllinen. Hänen nimensä tarkoittaa hyödyllistä. Mutta hyödylliseksi hän ei tullut sen nimensä ansiosta, vaan hänet otettiin uusiokäyttöön. Hänestä tuli nimensä väärti, kun Jumala hänet pelasti. Hänestä tuli hyödyllinen astia. Ja kyse on ei ole siitä, mitä minä tai joku muu voi, vaan mitä Jumala voi. On ihmisiä, jotka sanoo, että en minä kykene. Eikä minusta uu. Vaikka kaikki muut ennen minua. Ja se on sinänsä hyvä ajatus. Mutta ei ole kysymys siitä, minkälaisia me ollaan, vaan se, että mitä Jumala pystyy. Jeesus totteli, oli kuuliainen. Parempi hänen olisi ollut taivaassa kuin tulla tänne. Mutta hän rakasti meitä. Ja me tiedetään, tämä on rakkauskysymys. Jumala rakasti ja antoi Jeesuksen. Ja silloin, kun Herra ilmestyi Johannekselle, eikä Pietarille, ylösnousemuksensa jälkeen, niin Jeesus otti Pietarin tentin ja kysyi siltä näin. Tämä on Johannes 21:15. Simon, Johanneksen poika,
rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä? Pietari sanoi, kyllä Herra, sinä tiedät, että minä pidän sinua rakkaana. Hän oli uhonnut, että vaikka kaikki muut kieltää, mutta minä en. Mutta toisin kävi. Mutta Jumala oli hänelle armollinen. Hän lankesi kieltähän Jeesuksen, mutta hän uudistui. Ja Jeesus kysyi 3 kertaa tuota samaa asiaa. Simon Johanneksen poika, rakastatko sinä minua? Ja sitä mukaan, kun Pietari vastasi, että hän rakastaa Jeesusta, Jeesus antoi hänelle tehtäviä. Ja seurakunnassa pelastus perustuu Jumalan rakkauteen, niin myöskin seurakunnassa tehtävät työ perustuu, että onko Jeesus minulle rakas. Hän ei kysynyt Pietarilta, tykkääkö puhumisesta, tykkääkö olla esillä, vaan rakastatko sinä minua? Ei ollut viisas se, joka sanoi, että tavoitelkaa rakkautta. Rakkaus on seurakunnassa käyttövoima. Sitä me tarvitaan. Ei täällä ole niin, että minun pitää ja minun täytyy. Kainuu Aino aina vainaja sanoi aina, joka oli vaikean tien kulkenut. Puutteessa, koettelemuksissa, niin hän aina sanoi, että on armoa olla mukana. Herra pärjää ilman meitä. Ja seurakuntakin pärjää ilman esimerkiksi Palolan Tuulaa. Mutta minä en pärjää ilman seurakuntaa. Ja on suuri asia, että on koti. Ja me olemme toistemme jäseniä. Se ei ole tervettä ruumiinsa meininkiä, jos vain muutama jäsen toimii ja tekee kaikkien tehtävät. Se on sairas semmoinen ruumis, mutta Herra haluaa, että kaikki jäsenet toimii. Ja kukaan ei voi niin kuin toisen paikkaa täyttää. Sinun paikkaa ei täytä kukaan. Sinulla on se oma tehtävä. Eikä se ole liian vaikea. Olenko minä sinulle? Rakkaus on se ykkösjuttu. Jos rakkaus loppuu, niin seuraukset on kohtalokkaa. Niin perheessä, seurakunnassa kuin tässä yhteiskunnassa. Asia, jolla on korjattu monta juttua pahaakin, on uusi rakkaus. Herra on sen arvonen. Nyt on lopun aika ja monien rakkaus kylmenee. Mutta Jumalalla on antaa uutta rakkautta. Se on niin turvallista panna semmoinen liikenteeseen, jolla motiivina on rakkaus. Siihen voi luottaa. Herrakin voi luottaa meihin, jos hän on meille rakas. Jeremian kirjassa sanotaan, minä muistan sinun nuoruutesi armauden, morsiusaikaisen rakkauden, kuinka sinä seurasit minua erämaassa, maassa, jossa ei kylvöä tehdä. Ja sitten jotakin tapahtui, välit viilenty ja luovutti se kansa Herran seuraamiseen. Mutta ihminen, joka rakastaa, niin se vaikeitakin taipalheita kulkee toisen rakastetun kanssa. Herra auttako, että meillä olisi nämä palikat oikeilla kohdilla, suhteessa häneen ja sitten sitä myötä suhteessa toinen toisiin. Ja kun ei sitä itseltä voi puristaa, niin Jumalalta kun me anotaan avoimin sydämin, niin hänellä on mistä antaa. Herra täyttäkö meitä pyhällä hengellä ja rakkaudella. Aamen.